sekuntia menee Furyn aika. Ja eteenpäin kun mennään, niin saadaan lisää Hondaa. Tällä kertaa radalle 1 Honda Civic-kuljettaja Pusolasta Timo Lahtinen. Ja vastaan Saabillaan tulee Matti Mustamäki radalla 2. Ja Civicissä on myöskin tämmöistä väri-iloa, miten on sitten puolestaan tuo nopeus. Tulla tuolta Saabin puolelta. Niin tai näin joka tapauksessa tasainen lähtö. Ja enää voi ottaa loppujen lopuksi Hondalla on Timo Lahtinen. Ja Mustamäki Saavillaan hieman hölläsi kansijalkaansa tuolla lopussa. Mennään kuitenkin jo seuraava lähtöön.